Niin, kenen pusero sulla on? Nikilaudan. Ja sait sen Anders Torpilta? En Anders Torpilta saanut, vaan Anders Torpissa on rata. Ja siellä oli Nikilaura. Varikolla. Ostin tämän sieltä. Varikko. Formula 1 varikolta. Jaha. Minä sain sinne lipun. No mitä se Nikilaura se sinne oli jättänyt sitten myytäväksi, eli sen puseronsa? Siellähän on monen kuljettajan eri tämmöistä materiaalia. Onko ne niin, että ne jättää sitten ryysysä myytäväksi sinne radoille? Jätä, vaan siellä on semmoiset miehet, jotka myy niitä tavaroita. Niin kuin täällä riistävät paidan Nikilauran päältä ja myyvät sitten. Ei ole päältä. Onko se varastettu? En mä tiedä, kuka se on varastanut sitten, jos on joku varastanut, mutta ei minä ole varastanut, mä ostin. Joo.